lapun-aikana tähän alkuun. Tässä on mun eka niinku tämmönen video. Mä niin kautta. Joo. Mä sanon nää. Tää tulee nyt. Enää. Joo. En varmaan sillä samaa aikaa ota. Hei, jos saatte tutorialia, mä näitä tehdä, niin mä voin tässä samaa tehdä. Mä en tiedä, pitääkö tää ottaa pois. Nyt sä laitat sen johonkin kohtaan sun namaa. Mä itse haluan laittaa sen 1, 2, 3. Oikeeseen. Pitää katsoa, että se tulee just oikein päin. Noin. Sitten sä otat joko tämmösen. Noin. Sitten sä painat sitä tähän. Näin. Tässä oli minuutin kestävä video, mutta näin. Sitten sä painat sitä hetkellä. Jos sä haluat vähän lisää, no laita sitä. Laita liila, mutta oikeesti pinkki. Ja tää näyttää tästä tumman siniseltä, vaikka oikeesti vaalean sininen. Noin. Sitten anna sen olla hetken. Sitten katsotaan. 1, 2. 1, 2, 3. Sitten tulee hieno. Mäkin tykkään. Sitten jos sä haluat nää loput läpäkot, niin ottakaa vaan. Mut ei mikään tietenkin pakko ottaa. Tää juttu tästä pois. Tää muovinpalanen. Ja sitten jaha. Näin. Töpötelkää sitä aikaa. Näin. Sitten lisää. Noin. Tästä tulee hieno. Ai tommonen sama pikku lepakko niitten lapsi. Noin. Mä menen huomenna kirjastoon. Tämmönen sama. Katsotaan leikkaaks tää vielä. Noin. Kattokaa, että se menee oikein päin.
tulee hieno. Okei, tässä oli tää video. Toivottavasti tykkäsitte tästä videosta. Tilatkaa mun kanavan täältä alta. Jos te olette lisää tämmöisiä videoita, niin kertokaa ihmeessä tuolla kommenteissa. Samalla kun ootte siellä, laittakaa ilmoituskellokin päälle ja tykätkää tästä videosta. Okei, bye!